Jäbät ja tunteet. Keskeneräisyyden äärellä kuvittamassa hetkiä maskuliinisuuksista. Uudet jaksot, aiheet ja tarinat. Tämän kauden tarjoaa Oatly, joka yhteistyössä on luomassa meidän kanssa uutta normaalia. Welcome to the process. Hyvä kanssa! Hello! Tervetuloa juhlajaksoa! Jäbät tunteet, season 3, vika jakso. Tää on meille juhlajakso. Himme fiilis! Taas on yksi matka, yksi pysäkki. Yössä käyty. Se homma kyllä jatkuu, mutta välistoppii. Tervetuloa Jäbät ja tunteet erikoisjaksoon. Oliko tämä erikoisjakso? Ei, tämä oli vikajakso. Juhlajakso. Sovitaan juhlajakso. Okei, sovitaan juhlajakso. Pikkujoulujakso. We get loose tonight. The vibe is on. No ei. Tervetuloa ihan munkin puolesta. Meillä on mukana tänään täällä itse. Itse valtias. Itse. Se on vaan itse. Se jää siihen. Itse. Oikeasti. Itse. Joo, yksilähän mä oon. Ja sitten ystäväni Miro. My guy. Ja rakastystäni Nasim. Ja yes, tuolla takana on Herdian ja Guzman. Ja hyvä juhlaväki. Ilo ja kunnia esitellä teille. Meidän ei edes salassa pidetty jäsen, mutta meidän yksi tämän super tärkeä jäsen, ihminen, joka tuo rakkautta, energiaa, iloa. Niin paljon hyviä asioita, että ei pysty edes niinku nimeä niitä kaikkiin. Hän kulkee nimellä. Babyface Killa. Jei, Abdi Rahman. Mulla on myöskin taiteilijan nimi nykyään. Abdi Rahman Abile. Come on. Okay. I'm a motherfucking taiteilija. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Ihan hyvä oikeesti. Ollut aikamoinen syssy. Aikamoinen syssy. Ja nyt kun painaa kaamos, niin onneksi on kaksi auringonpaistetta, joka paistaa sittenkin elämää. Joo, saittekin tavata äsken. Ihanaa, että on täällä. Nyt luo ihan niinku oma energiaa. Tänään oli valitettavasti bring your kids to work today. Joo, se on aina. Ei valitettavasti, vaan onneksi. Onneksi. Ihan skidit sulla. Kiitos, ne on aivan ihania. Shout out heille. Kyllä. Shout out heille. Mutta ei, ensinnäkin shout out teille. Mikä kausi takana? Hyvänen aika. Meinaat. Oletko siis kattonut yhtä jaksoa? Mä oon kattonut kaikki jaksot. Ja mä oon silleen, että kun miettii, mistä on lähetty. Mitä Guzman sanoi eilen, taas tarkalleen about vuosi. Sitten jengi meni istuu kylmään koppiin ja laittoi mikit tuohon suun eteen ja sanoi, miten käsittelet pelkoa? Verrattuna silleen ihan oikeasti 12 kuukautta eteenpäin. Tässä me ollaan. Sä oot ollut matkassa sille heti alusta asti. Niin, mikä fiilis sulla on? Se on mua kiinnostaa. Sä oot nähnyt silleen, sä oot eri tavalla lähesty tätä. Eri perspektiivistä nähnyt. Mutta saman kokemuksen on jakanut meidän kanssa koko ajan tässä. Sä oot ollut meidän matkassa koko ajan. Niin ehkä vielä nopeasti taustata sen verran niille, jotka ei tiedä sitä, niin Bile on tosiaan myös yksi Jäbät ja tunteet -ryhmän jäseniä ja ollut tässä matkassa mukana ihan alusta asti. Projektisielu. Mut sille se on jotenkin vaikea selittää, kun niinku, varsinkin kuin etuoikeutettu olo mulla on niinku seurata vierestä teidän kasvua miehinä. Siis mä en pysty edes laittamaan sitä sanoiksi, koska mä tiedän, mistä sä oot tullut. Tiedän tässä tarkalleen, mistä sä oot tullut. Ja mä oon oppinut, mistä sä oot tullut. Ja missä te ootte tänään? 1, 2, 3. Yksi jokaiselle. Ja mä haluun niinku sydämeni pohjasta kiittää teitä, että te ootte avannut niinku itsenne koko Suomelle.
mutta varsinkin mulle. Ja varmaan puhun myöskin koko tuotannon ryhmän puolesta tässä. Eikö niin, Jäbät? Ehdottomasti. Ehdottomasti, kyllä. No niin. Ai vitsi jotenkin. No, no, siis kiitos. Merkkaa paljon. Mä sanon oikeasti kiitos. Noin merkkaa, mä sanon, että merkkaa paljon. Ja se on mun mielestä ollut myös, kun me ollaan paljon puhuttu, meillä on semmoinen hyvä yhtäinen niin kuin saatu safe place kasvaa ja tehdä tätä. Ja mä kiitän sit joka ikistä, ketä tässä työryhmässä on. Ja meidän tukihenkilöt, jotka kuuluu meidän elämään, koska ei näitä yksin pysty. Ei todellakaan. Jeppi, mun on pakko niinku hyppää tässä messiin tohon, mitä sanoit. Ja musta tuntuu, että niinku tää, ja mä tiedän, että tää ei olisi ollut mitenkään mahdollista ilman niinku tätä porukkaa, koska niinku varmaan jossain jaksossa on tullutkin sanottu, että ei olisi pystynyt istua niinku siihen tuoliin ilman, että ties sitä, että on tää niinku porukka taustalla. Mm-hmm. Että et ne keskustelut, mitä me ollaan yhdessä käyty ja tavallaan ne reaktiot jo siinä antoi semmoisen niin kuin ymmärryksen siitä, että okei, että niin kuin, että mä en ole ainoa, joka ajattelee näistä asioista näin. Ja se oli tosi tärkeä osa sitä, että, niin kuin, että uskalsi myös heittäytyä tähän matkaan näin julkisesti. Kiitos. Mm. Ehkä tuo julkisuus just tuo myös sen oman mausten siihen, koska aina vähän se on tuolla takaraivossa, että nämä menee julkiseksi ja sitä miettii niin kuin silleen omassa arjessa tälleen. Mutta reellisesti mä mietin 5 vuotta sitten, että mä olisin halunnut puhua näistä jutuista jo, mutta mä olin sillä lailla, että mä en ikinä 1 000 000 vuodessa tulisi puhua näistä julkisesti. Mutta nyt mä huomaan, että mä pystyn puhumaan niistä ja se helpottaa mua ja mä oon löytänyt siitä niin kuin apua itselleni ja myös ihmiset mun ympärillä on sanonut, että ne on saanut apua. Niin tämä on kaunis paita. Kiitos, Brody. Kiitos. Vintage. Niin. Niin, siis vaan se, että jotenkin on löytänyt sitten rohkeut vaan puhua, ja en mä tiedä. Sitten kun on sen tehnyt, niin hitosti parempi fiilis. Vaikka pakko sanoa, että tämä on myös aika raskasta. Nyt se on alkanut silleen näkyä taas, kun tämä on kuitenkin ollut aika tiivistä, 3. kausi 1 vuoden sisään. Mutta niin, sitten samaan aikaan me ollaan käyty kans puhua silleen jo Euroopassa tästä projektista ja TVs ja kaikkea, niin kyllä silleen tässä on otettu aika isoja askelia niin ja kasvettu. Ja ehkä niin kuin sori, kun mä puhuin päälle. Ei mutta mut ehkä niinku vielä se, että ei varmaan kukaan meistä pystynyt kuvittelemaan niinku vuoden päähän, missä me ollaan, paitsi ehkä nous. Nous, sanoi tammikuussa, että tämä on kansainvälinen projekti. Joo, mähän en missään. mut siis niinku, aika uskomatonta on niinku, tai uskomatonta on ollut kaikki tämä, mitä tässä on tapahtunut. Ja jotenkin kaikista eniten mä oon niinku fiiliksi siitä, miten tämä on otettu vastaan ja miten huomaa, että jatkuvasti tämä aihe rupeaa niinku pikkuhiljaa tulee enemmän ja enemmän pinnalle ja tästä aletaan puhua ja rupeaa näkyä kampiksissa ja niinku ihan kaikkialla. Niin mun mielestä se on tosi upeaa. Niin ja just ne, kun kiitin niinku toinen toisen, mutta just mä sanoin ne tukihenkilöt, jotka niinku ei periaatteessa ole tässä projektissa. Kaikki muut niin kuin kuulijat, jotka seuraa meitä. Mm-hmm. Ne on myös ollut itselle, miten tärkeä ne nyt tässä vaiheessa on. Se on niin kuin julkinen juttu. Ja sitten aina kun joku tulee kaduun tai joku tuttu tulee sanoa, että hei, et hyvää duunia tää, niin tuntuu sitten okei, okay, että sä oot nyt yksi meistä, sä tuet tätä. Ja silleen suhma voi myös niin kuin nojautua jotenkin heti, kun ne keskustelut on niin kuin vähän avattu. Yep. Sen huomaa, että se on paljon helpompi myös. Et siitä on tosi kiitollinen, että vaikka se aina ole vieläkään helppoa itselleen, mutta jotenkin kokee, että se kynnys on madaltunut paljon isosti. Jep. Todella isosti itse. On tosi paljon. Ja just se, että kun miettii, että niin, siis mun on pakko vaan kiittää eniten tietenkin sua ja Nasimia, mutta totta kai koko tiimiä ja sun sielukkuutta, mitä sä oot tuonut sit tota sun soossia tähän tiimiin. Mutta siis silleen, että te olette luonut semmoisen, että mä oon pystynyt puhumaan näistä asioista. Siis se dynamiikka ja semmoinen fiilis, minkä te olette saaneet aikaan, niin on mahdollistanut mulle sen, että en mä olisi muuten pystynyt sitä mitenkään tekemään. Joo, mutta silleen niinku ihan kuluttajana myös silleen, että kyllä tuotte sen fiiliksen, siellä niinku ihan niinku, niihin korvanappiinkin, kun kuuntelee teitä. Että tuntuu aina, kun kuuntelee teitä, että hei, et mäkin pystyn tähän. Mäkin haluan puhua mun 3 tai
neljän tai viiden tai kuuden ystävän kanssa tästä asiasta. Vaikka se niinku on ihan sellaista pintaraapaisua, mutta se justiin se keskustelu aloittaminen. Mm. Siitä mä oon saanut apua teiltä. Ihana kuulla. Se on kyllä, nää niinku tuntuu niin hyvältä. Tai silleen, en kehota itseämme liikaa. Mutta silleen, tärkeää myös jotenkin kuulla toinen toisiltamme, että miten tämä myös on niinku vaikuttanut. Ja silleen, että sillä on ollut iso merkitys. Niin. Et kaikille vaan niinku kiitokset, että matka on alkanut hyvin. Kyllä. Ehdottomasti. Okei, fuck this sentimental shit. No ei, pyydän jo valmiiksi anteeksi niinku kaikilta, koska yleensä kaikkiaan tietää, mutta tosi hauskana tyyppinen, mutta tämä meni aivan liian deepiksi mun makuun. Let's put some sauce in it. ihan vaan silleen kysymyksenä, että mites viimeinen vuosi tai ollaan vielä yksinkertaisen. Tää viimeisin kausi. Mitä se on sustunut? Mitä se on tuntunut teistä? Sori, mä sössötän tänään jostain syystä. Mä oon, siis nyt mietin tässä niin kuin silleen pari päivää, että miltä se on oikeasti tuntunut. Ja sit mä, niin kuin, kun mä olin aika jotenkin synkis tossa vähän pari päivää ja jopa silleen niin kuin vähän alakulosena. Ja mulla vaikuttaa kaamos tosi paljon. Mut sit mä aloin funtsia kaikkea, mitä me ollaan tehty tässä näin ja niinku, mitä mulle on tapahtunut tämän vuoden aikana. Ja mä katsoin vanhoja kuvia ja kävin keskustelua friendien kanssa dinnerillä tälleen. Mä tajusin silleen, että okei, tää on ollut varmaan siistein vuosi, mitä mulla on ollut silleen niinku tyyli ikinä. Mm. Okei, wow. Et mä oon rakastunut tämän vuoden aikana ja mä oon päässyt tekemään tätä projektia ja mä oon löytänyt niinku itsestäni uusia puolia ja pystynyt olemaan paljon enemmän oma itteni koko ajan ja selkeästi on niinku omaa suuntaan. Et semmoinen henkinen kasvu on ollut niinku tosi vahva kasvuaika. Mm. Mutta sitten taas kun tulee kasvuun, niin sitä myöskin vähän niinku kärsii sit aina siellä niissä omissa jutuissa ja sitä tajunnut myös sen, että on aika paljon myös ollut niinku lähellä näitä asioita, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin viime tuottareissa. Mutta kyllä se oma henkinen kasvu on se juttu. Mä en tiedä, miten sä asettelit ton kysymyksen, mutta tajunnut vaan se, että ihan hitosti tapahtunut tänä vuonna. Ootko sä ehtinyt niinku fiilistelemään myös niitä hetkiä, kun on tapahtunut? Mä oon yrittänyt silleen fiilistellä ja nauttia pienistä voitoista, niin kuin Nos sanoi, ja silleen oikeasti ymmärtänyt sen tärkeyden. Et koska, ja tänä vuonna on muutenkin tullut semmoisia hetkiä, että on huomannut, kuinka tärkeä se tää hetki ja tää päivä on, koska on lähtenyt läheltä ihmisiä ja on ollut sellaisia tilanteita, että se on ollut lähellä. Sitten on hiffannut myös sen, että kun on joskus aikaisemmin käynyt aika syvissä ja pimeyspaikoissa, sitten on päässyt vähän parempiin ja löytänyt sitä toivoa. Ja, niin ei myöskään ota silleen itsestäänselvyyden asioita. Niin silleen siinä, mutta niin kuin tarvii kyllä taas paussia tästä hommasta. Et, siis tämä julkinen niin kuin läpikäyminen niin on se kyllä aina sellainen, mikä pyörii. Mutta siis mä oon tosi kiitollinen. Se on se mun niinku kantava fiilis, millä mä niinku tätä myöskin teen. Mä oon tosi kiitollinen teistä ja tästä fiiliksestä, mitä niinku mä oon kokenut itse. Ihan sairas vuosi ollut. Paljon. Mut se just silleen tollanen niinku henkinen tunteiden oksentaminen ja tällainen sanotaan fyysinen liikunta, niin se vie ihan samanlaisesti energiaa mun mielestä. Se tuntuu mun mielestä sille mun pääkopas esimerkiksi ihan samalta. Et jos pääsee varsinkin, kun avautuu teidän kanssa ja sit mä huomaan illalla tai seuraavana aamuna, että mä oon ihan puhki. I feel you. Mulla on vähän sama, että se eka tuotantokausi meni silleen, että oli niinku aika innoissaan kaikesta, mitä tapahtui. Kaikki oli niin uutta. Tokan tuotantokauden jälkeen mä olin aivan puhki. Musta tuntui, että mä olin niinku ihan niinku tehnyt semmoista jäätävää niinku aivotyötä ittenikaan. Ja musta tuntuu, että tää kausi on myös ollut sellainen, että musta alkaa nyt tuntua siltä, että on ihan kiva, että tulee taas breikki. Koska mun mielestä tässä kaudessa ollaan tosi paljon myös niinku kutiteltu uusia osia niinku omista ajatuksista. Ja ehkä justiinsa niinku, mun mielestä oli tosi mielenkiintoisia vieraita. Ja niinku ihan mielettömiä keskusteluja, kuinka paljon niinku uusia asioita pääsi oppimaan myös niiltä vieraita. Ja mun mielestä jokainen vieras
niinku kuitenkin päästi aika lähelle sitä niinku tai päästi tai aika lähelle päästi jompikumpi niinku sitä mitä oikeesti itse on niinku silloin kun on siellä huoneessa yksi. Ehkä mulle ainakin jäi sellainen fiilis, että mä niinku näin aina sen ihmisen ja mä näin aina sen niinku pienen lapsen myös siinä ihmisessä ja ymmärsin tavallaan sitä ihmistä ja sen tarinaa paljon paremmin niiden keskustelujen jälkeen. Miten sulla on? Kiinasta, oot sä ehtinyt, kun on ollut kiireinen vuosi, oot sä ehtinyt, niinku, jos kysyt Miro, niinku, fiilistellä tätä vuotta, näitä asioita, mitä on tapahtunut? Jaa. Oot sä ehtinyt? Vitsi, mä toivon, että sä et kysy tätä. Mä tiesin, että sä yritetään väistää tätä, mutta mä haluan tietää, oot sä ehtinyt fiilistellä? Tiedät sä, rehellisesti sanottuna, niin en nyt syksyn asioita mä en oo ehtinyt fiilistellä. Ja se vähän harmittaa tälleen jälkikäteen. Koska on tapahtunut tosi paljon. Musta tuntuu, että niinku joka viikko on ollut joku uusi juttu ja on ollut ihan silleen wow, mut sit on vaan, tiedätkö, pitänyt painaa seuraavaa asiaa kohden ja pitänyt niinku mennä eteenpäin, vaikka olisi halunnut vielä vähän niinku velloa siinä jossain onnistumisen fiiliksessä tai muuta. Mä tajusin tän itse asiassa eilen. Mä kävin yhden vanhan työkaverin kanssa lounaalla ja sit niinku se puhui just siitä, että se on niinku, se pyrkii niinku nauttii siitä hetkessä olemisesta, että se on, hän on vähän nuorempi ja hän on niinku, vaikka ei sillä mitään väliä, mutta siis se oli sen niinku viimeaikaisimpia semmosia oivalluksia, niinku hetkessä eläminen. Ja mullakin on toi tullut niinku muutamia vuosia takaperi ja mä vaan siinä kun hän sanoi sen ääneen, niin mulla tuli, että ei vitsi, että mä oon niinku nyt tavallaan laiminlyönyt tota hetkessä elämistä ja mä en oo niinku pystynyt nauttii niistä hetkistä, missä mä oon, koska tää hetki ei tuu koskaan ole samanlainen. No, mulla on about aika sama, mä kärsin samasta oireesta. Mulla on tosi vaikea nauttia just siitä hetkestä. Että mä oon sellainen, tiiätsä, ns. Elän muistojen kautta tyyppi. Että sit kun on sellaista tosi rauhallista hetkeä, niin sit mä palaan siihen. Että vitsi, se oli hyvä hetki, miksi mä en nauttinut siitä enemmän ja ottanut niitä niin sanotusti pieniä voittoja. Ja niinku juhlinut niitä. Mut mä oon osannut ton ennen, niinku, mut mä luulen, että nyt on vaan tapahtunut niin paljon. Tai silleen, että jos joku olisi kysynyt multa vuosi sitten, niinku, että missä mä istun tällä hetkellä. Et ois nähnyt itseasiassa tässä. Tässä on tapahtunut niin paljon siis. En mä niinku olisi voinut kuvitella edes niinku niinku kolmasosasta, mitä tässä on vuoden aikaan tapahtunut. Ei tässä kukaan hei ois. Mut sulla on ollut kyllä ihan liikaa hommaa. Ollaan nyt rehellisiä. Nyt ollaan sille lomalle, kun sä lähet tuolla. Ei kun oikeesti. Joo joo, se tulee pitkä ja hyvä loma. Mä en halua kuulla sut 3 viikkoa. Ihan niinku kaikilla kunnioituksella rakkaudella. Mut eiks ne hetket niinku muodosta ne muistat? Joo joo. Kyllä, mut en mä tajuu sitä just niinku sinä hetkenä. Damn, sanotaan hetki sanaa paljon. Mä koen tosi siis, joo. Mä oon ruvun käyttää täällä muuhan tosi paljon niinku hetket ja kohtaamiset. Kohtaamiset, että niitä mä fiilaan. Niin kahta sanaa. Et silleen, kun mä koen ne muodostaa silleen, tosi paljon nyt mun ihmissuhteet. Että mä silleen, että millaisia kohtaamisia mä pääsen. Ja niistä tulee omanlaisia ihmissuhteita. Ja sitten ne hetket on vaan. Mä tykkään myös muistella menneet, mutta yleensä menneet muistot mulle kumminkin sille on tapa rakentaa tulevaisuutta tosi paljon. Mä näen silleen palasia, millä mä rakennan tulevaisuutta. En silleen, että mä jäisin jotenkin enää siihen menneeseen, koska mä oon ollut siinä jotenkin tosi paljon. Mulla on pitkä aikakaus mun elämässä, mä jotenkin palasin aina niin kuin menneeseen. Nyt mä oon tosi tulevaisuusorientoitunut ja silleen. Niin tää vuosi, se määrä hetkeä, on ihan sairasta. Siis se on niin, se mietin viime vuonna tähän aikaan, kun me ruvettiin tekemään tätä projektia. Ja Gusma nauraa tuolla. mä muistelen sitä hetkeä, sillä, kun mä muistan joku eiliset, kun musta tuntuu, että siitä ei niin kauan. Jep. Mut samalla mä oon silleen, että vitsi, tää on ollut pitkä vuosi. On tapahtunut niin paljon, että mä oon vähän tossa samassa tilanteessa kuin Nasim. Musta tuntuu, että mä en oo ehtinyt oikein vielä kunnolla nauttia.
ja juhlii niitä pieniä voittoja. Ja mä oon niinku vähelleen väkisin tänä vuonna tietyssä vaiheessa niinku ajankohdissa olla silläkin nyt juhlii niitä pieniä voittoja. Mm. Vähän jopa ylikorostaa sitä, että sä nautit näistä asioista. Mm. Silleen puhu niistä ääne ihmisille, vaikka välillä kuulostaa, että jotain silleen kehuskelee, on silleen vähän niinku, että mut ne on oikeesti ne pienet asiat, jotka on muodostanut itselleen, vaikka semmoista asiat, onnistumiset ja upeat hetket, niin mä oon joutunut silleen opetella silleen ja niinku myöntää itselleen oikein, että sun pitää osaa juhlia, koska se on se juttu, se on niinku mun elämä silleen suola, ne pienet voitot, ne niinku, niistä mä rakennan mun ilon, ja elämän ilo on mulle se elämän tärkein asia. No et. Damn. Niin se on ollut myös sen takia tämmönen hektinen vuosi on ollut niin opettavainen, että paljon sä puhuit siitä kasvusta esiin. Että se on niin kuin mä mietin Miroa, ja mä silleen tosi paljon peilaan teidän kautta tätä omaa kasvua ja tätä vuotta. Ja mä pääsin viettää teidän kanssa niin upeita hetkiä ja upeita kohtaamisia just näiden vieraiden kanssa. Ne on silleen myös kohtaamisia hetkiä, missä mä pääsin peilaan itteni mun omaa kasvua. Niin on tainnut paljon ollut myös kasvukipuja täällä mulla. Oh. Ja nyt on semmoisessa paikassa silleen, että okei, et aina kokee, että no ei tässä ole mennyt yhtään eteenpäin, että mä oon ihan silleen aivan solmussa, että mä en tee mistään mitään, että kuka mä oon. Mutta sit huomaa, että kasvukipun kautta oman kasvun, miten paljon enemmän just on itse tietoisempi. Että se on ollut tämän vuoden niin silleen upeimpi juttu, koska mä silleen tiedän, että tää vuosi oli mulle, kun mä lähdin tähän vuoteen, tää oli vaikea vuosi. Mä tiesin, että tää oli 2020 vuosi vaihtumaan, että mä oon semmos elämäntilanteessa, että jos mä selviin tästä vuodesta, niin mä haluan kiittää kaikki ihmisiä mun ympärillä. Ja nyt, okei, tää on jinxata, mutta mä koen, että mä oon mennyt sille ite myös sille, ja haluan myös sanoa sen ääni itselle, että mä oon mennyt niin paljon eteenpäin ihmisenä. Mä oon aivan silleen solmussa ja silleen ihan niinku kaos vielä, mutta mä näen jo silleen valoa just näiden kasvukipujen kautta ja näiden hetkiä ja näiden kohtaamisten kautta, että okei, että mä oon menossa parempaan suuntaan ja siis silleen, että asiat tulee jotenkin ensi vuonna, että new year, new me, paremmin, vai että mun repus on niin paljon uusia kokemuksia ja opetuksia, että ensi vuonna mä tiedän, on taas mun vuosi. Aina kohti valoa. Aina kohti valoa, eikö niin? Aina. Koska siis se on, ja sit kasvukivuksessa puhut, se on ollut silleen hullu huomata, että paljon niitä on itsellään vieläkin. Että kellaat on aikuneita silleen, mutta on silleen, että wow, että on paljon asioita, mitä käy vieläkin läpi, ja silleen, että on just se ihana ikuinen prosessi. Ja mä yhdessä vaiheessa leikin sellaisella ajatuksella vähän aika sit, oli jotenkin vähän vaikea hetki. Että jos joku olisi mulle silloin skidin sanonut, että miltä kolmekymppisen elämä näyttää, ja ne kaikki niinku, tavallaan, miten erilaista se elämä on, niin olisiko mä ollut silleen, tai ehkä niinku siinä hetkessä mä olin silleen, että I didn't sign up for this. Mä en todellakaan sign up for this. Tää on hyvä pep talk. Tää on hyvä pep talk. Mä näin itseäni ihan eri tavalla. En mä tiedä, mut mä haluaisin kuulla, miten tää on vaikuttanut suhun konkreettisesti sun elämässä tää vuosi. Mitä on tapahtunut sulle, Abdi Rahmanille? Missä mun vihko on? Henkilökohtaisesti, kuten Noshilla silleen lähtöön 2021, se oli ehkä vaikeinta, mitä on niinku koskaan kokenut. Ja sitten alkuvuoshan oli aika pimeätä. Rehellisesti sanottuna mä olin aivan rikki ja on vieläkin hyvin rikki, mutta jostain syystä mä oon oppinut elää sen kanssa. Ja tänä vuonna hassusti on tapahtunut ehkä parasta asiasta, niinku parhaimpia asioita koskaan, varsinkin niinku henkilökohtaisesti mulle. Et se on niinku aika kaksipiippunen ase.
Mut mitä mä oon niinku tajunnut tän syssyn aikana, että damn. Onks tää life? Et se on aina vielä. Life? Mut sitten sit huomas silleen niinku, oliko se kesän alussa. Te varsinkin tiedätte silleen, kuin en niinku huonosti voinut, mut silleen mä olin tosi alakuloinen ja vaikka piti olla tosi niinku ihanaa ja kaunista aikaa varsinkin Suomen kesä kyseessä, niin it wasn't for me. Ei se oikeesti ollut mulle sitä. Mulle se oli tosi vaikeeta asia. Niinku tosi vaikeeta aikaa. Ja niinku tulee oikein vettä silmille nytte, kun alkaa puhua sit kesästä. Mut luojan kiitos. Mulla on ihmisiä mun elämässä, ketä mä en voi niinku, mä en tiedä miten mun voi kiittää, jos mä aloitan esimerkiksi teitä, niinku teistä, joka ikinen, Gus, Herdi, T3, tuo leikkimässä mun lapsien kanssa, Arni, ja Stigi, et, ja sitten ne, jotka on silleen mun henkilökohtaisessa elämässä myöskin mukana, et, jengi on vaan niinku uskonut muhun ja se on helkkarin outo fiilis, varsinkin kun sä oot silleen niinku ihan maassa, että joku uskoo suhun. Ja sit se lääke. Ja se lääke, että kun joku uskoo suhun. Man, tables turn, we live and learn. Mutta, joo. Se niinku kääntyi pääalalle, joku silleen, että ei, varsinkin mun niinku tosi läheisimmät ystävät, niin ei ne sano silleen, että niinku jotenkin silleen lähde saarnaa tai neuvoa mua, vaan ne on vaan siinä. Se on sellaista telepaattista, että mä uskon suhun, mä oon tässä sun vieressä ja Mitä sä käyt, niin mäkin käyn läpi tästä sunkaan. Ja sitten kesän lopussa tapahtui hienoja asioita. Asioita, mitä niin kuin mä äsken selin, että mä en pystynyt elää siinä hetkessä. Mä en ole vieläkään silleen, niin kuin edes käynyt muistelemaan niitä. Et se loppukesä tapahtui ja alkusyksy vaan tapahtui. Vaan sen takia, että te ja muut ihmiset niin kuin usko muhun. Ja mä pääsin tekemään jotain, mistä mä oon niinku aina unelmoinut ja mistä mä tiedän, mä oon helvetin hyvä. Valitettavasti me ei vielä pystytä puhumaan siitä. It's coming. Eiks yhtään? Ei, denaga. Mut it's coming. Kaikki hyvä aikana. Joo. Kyllä. Mut tosta on hyvä sieltä. Mutta minä rakastan teitä. Se on mitä minä haluan sanoa teille. Mut toit ihmiset uskoo suhun. Se merkitys. Sitten kun sen tajuu. Ei vielä kun joku sen sanoo. Et kun usein joku on sanonut sulle, mä että mä uskon suhun. Kyllä harvemmin, mutta on sanonut. Miltä se tuntuu? Se oli mua naurattaa, kun nämä ihan sairaan hyvät kysymykset, mitä Nos aina keksii, niin aina tulee sulle. Meitsille. Mä oon täällä aina. Pikkujoulutunnelmissa ihan punaisen vastailemassa. Mutta siis harvemmin, mut nyt sitä on käynyt, mutta sit sitä on saanut, kun mä itse asiassa kirjoitin just niin kuin mä kirjoitan aina aamusivuja, ja mä kirjoitin nyt tässä lähiaikoina niin siitä, että miten tavallaan mun kasvu on mennyt, niin siellä oli semmoinen kohta, mä kirjoitin vielä englanniksi. Silloin kun mä kirjoitan englanniksi, mä puhun vähän eri tavalla. Niin sit siinä oli se, että ne, jotka näki sillä hetkellä, kun mä olin niin kuin alhaalla, niin ne on ne, ketkä sun oikeasti uskoi, jotka on sun frendejä, vaikka ne ei olisi aina sun elämässä silloin koko ajan lähellä. Mutta ne on ne, niin mä oon saanut sitä uskoa, vaikka sitä aina sanottu päin näin, näin. Mutsi on aina sanonut sitä ja perheessä ollaan sanottu ja mä oon silleen tuntenut sen. Mutta ei sitä tule sanottua tai tule vastaanotettua hirveästi. Pitäisi sanoa enemmän. Miten sun asia? Mä yritin koko ajan tätä kelaa, niin että milloin mä olisin niin kuullut sitä. Mä luulen, että vähän sama niin itse asiassa, mitä sä Miro sanoit, että niinku
harvemmin sitä kukaan ikin sanoo suoraan. Mut sit se on semmoista niin kuin sanatonta ja semmoista tietynlaista energiaa, mitä sä saat sun läheisiltä ihmisiltä. Et mä niinku, ei sitä, silleen mä koen, että mä näen, että miten mun läheiset ihmiset niinku osoittaa mulle sitä, että ne uskoo muhun ja siihen, mitä mä teen. Mut harvemmin kukaan sitä sanoo ääneen. Ehkä sitä voisi sanoa joskus vähän useammin. Mut sanot sä ihmisen ääneen? Mä haluisin vastaa, että joo, mut sit mä en oo kuitenkaan varma, että mä, sanoks mä sitä. Mut niin. Mut sä luet sitä ympärille, sitä semmoista. Itse asiassa nyt kun mä mietin, kyllä mä luulen, että mä sanon sitä ihmisille. Kyllä mä luulen, että mä, jos joku kertoo mulle jostain niin kuin sen unelmista tai asioista, mistä ne puhuu, niin kyllä mä luulen, että mä oon silleen, että sä varmasti pystyt siihen ja mä uskon suhun täysin. Se on, musta tuntuu, sulla on tosi vahva semmonen, että sä ilman sanoja luot sen tunnelman. Semmosen uskon ihmiseen. Joo. Yeah. Ehkä. Se on totta. Siis mä koen sen. Kokemuksesta. Niin, mä kukin puhun tästä silleen kokemuksesta. No sama. Et, mä voin sanoa rehellisesti, että sä oot silleen about top 3 ihmistä, kenen, kun mä oon sen seurannut, musta tuntuu, että ketä ihminen uskoo muuhun. Ihana kuulla. Mulla ei paljon niitä. Nimen, mä uskon suhun. Nimeen ne 2. Ei silläkin, mä koen itse, että mä huomaan, että mä oisin tarvinnut sitä enemmän. Jep, sama. Siinä on tullut, että miksi on itselle ankara monessa, kun ei ole kokenut, että joku silleen uskoo ja luottaa. Ei no luottaa joo, mutta silleen uskoo. Kun mä koen, että se on eri asia, että joku luottaa sun, joku uskoo sun. Joo. Koska usko vaatii aika paljon myös kärsivällisyyttä. Kyllä. Että sä, niin, et sä näet pitkän tähtäimen tuon ihmisen. Että nyt se on vähän pahas paikas. Mä oon aina vertannut tuon siihen esimerkiksi, jos ajaa autolla jossain pimeällä tiellä ja sit toinen on siinä pelkääjän paikalla ja toinen niinku ajaa ja sit se ajaja niinku, sehän niinku miettii niin paljon asioita silleen niinku sen ajamisen suhteen, mut se joka on siinä pelkääjän paikalla näkee se koko laajan kuvan. Tuo on hyvin sanottu. Hyvättekö te? Joo. Niin silleen, damn, jengi on ollut mun pelkääjän paikalla. Mut silleen, mä muistan, kun te sanoitte sen mulle se yksi viikonloppu, kun me oltiin mökillä ja... Ketola. The place, man. Ja sit mä muistan, kun mun lähimmäiset niinku ystävät sanoi mulle myös niitä, niin mä soitin kesän lopussa kaikille henkilökohtaisesti, eiks niin? Se oli ihana puhelu. Kyllä se oli. That's what you mean to me. Yeah, se on, mä haluaisin ottaa jokaisen kanssa sille omaa aikaa, ketä niinku usko muu. Ja sit hassua, että yhtäkkiä niinku aina siitä on tullut se mun niinku piiri. Mä oon niinku alkanut rakentaa niitä muureja sen piirin ympärille. Mm. Et mä niinku päivittäin vaan laittelen ne tiilit silleen, että joo, et ei tänne enää pääse ketään. Mm. Koska mä oon sen verran vanha ja pikkuhiljaa. Ei, mut silleen niinku tiedätkö, että... Tää toistuu aika useasti näin meidän pariin, kun ollaan vanhoja. Jengi, mitä te heitä sitä ensinnäkin silleen ihan seniorikään, vaan vanha. Meissä on jo nuori kuin mikä, mä. Mut, niin, et silleen niinku, tiedätkö, ne jotka usko muhun, kun mä olin silleen oikeesti makoilin jossain pohjaan, niin siitä sit se niinku NS koostuu, ja mitä hedelmiä mä löydänkään sieltä ylhäältä, niin ne me syödään yhdessä. Ite, mä oon paljon pohtinut sitä, että ite haluu luoda semmoisen fiiliksen ihmisille, kun on. Et, ei nyt kaikille, mutta silleenkin on lähellä. Että on se fiilis, että okei, et mä oikeasti uskon sun, että se mitä sä teet. Et, se missä oot nyt ei ole varmaan se paikka, missä luulet olevas, eikä, mut se kohti missä oot menossa. Että siihen se matkaa mä uskon. Et toi on niinku, ja se on tosi tärkeet. Niin tässä sille ihan arjessa jotenkin saada se, että ihmisiä tulee sen fiilin, että mä pystyn tähän, vaikka mulla on nyt vaikeeta. Että joku sille uskoo ja sille, kun se on myös sille sanatonta niin usein. Koska ei kaikki sana. Mä yritän sanoa sitä niinku ääneen, että se myös joo tuntuu jollain. Mut koska se sanaton silleen niinku... Se ei ole väärin, mutta jotenkin se tuntuu ihan itsestäänselvyytenä. Tiedätkö, se on se ongelma. Vähän niin kuin
mihin mäkin on niinku syyllistynyt. En mä sano, että mä rakastan niinku niitä ihmisiä, ketä mä rakastan silleen tarpeeksi useasti. En missään nimessä. Mut mä haluun niinku oppia siitä ja niinku muuttaa vähän asioita. Mm. Thanks to you guys. Yes. Mä kuuntelen teitä. Kaikki asioiden sanottaminen on kyllä todella tärkeä. Se on ollut silleen tän niinku body upea. Tai silleen, miksi mä tätä myös silleen tein. Koska mä oon saanut sanottaa paljon asioita, että mä oon oppinut ja kehittynyt. Mä huomaan siitä siinä. Se on jännä. Mulla jotenkin nyt tuli semmonen, että joo, että kaikkien sellaisten asioiden sanominen, tai sitä pitää harrastaa enemmän. Kaikkien semmoisten niin, mitä sä pidät hyvin olennaisina tai sellaisina itsestäänselvyyksinä, niin kaikkea sitä pitäisi pystyä sanottaa paljon enemmän. Mm, varsinkin kyllä. Niille läheisimmille ystäville ja ihmisille. Joo, varsinkin jos esimerkiksi ihan niinku perusasioita. Mä en tykkää, onko se mäiskytä. Kiitti. Mutta ei se sanoa, kun me tultiin, että tämä on niinku miesten päivä. Jep. Et kun sano se toisille, että hyvää miesten päivää, sit itse päivästä tuli mulle heti semmonen, että ehkä tää olisi tärkeä päivä. Joo. Et mistä ei ennen tuntuu niin tärkeä, mut nyt kun sanottiin toinen toisille, mä oon silleen, että todellakin, tää on mun itse päivä. Mä oon myös silleen, että mä identifioidun mieheksi, että tää on mun päivä. Todellakin. Miksi mä oon ennen silleen sanonut tätä ääneen toisille toivottanut hyvää miesten päivää, koska se on niin tärkeä. Mulla on ihan sama, mulla ei ikinä ennen tuntunut miltään. Miestenpäivä, mutta tää on ensimmäinen miestenpäivä, kun mä oon ollut siitä silleen aika fiiliksissä. Joo, sama. Mä en tiedä miksi. Mä haippasin tänään miestenpäivää huolta. Mä en edes tiennyt, kun mä heräsin, että on miestenpäivä. En mä huomasin myöhemmin vasta. Mut sit nyt mä olin järjestämässä tänne jo miestenpäivän vastaanottoon. Meillä on. Me kätellään jengiä tossa pieni. Tulee sisään. En pidä juuri minään. No ei, mut silleen just sen takia, että sit niinku pitäis niinku... Ja se vähän niinku merkitys muuttuu, että niinku, hei, et on miesten päivä, että säkin ansaisit kukkia tänä päivinä. Niinku broidilta. Eikö nyt? Tai silleen, että niinku luodaan yhdessä sellaista uutta ja hyvän näköistä ja hyvinvoivaa kuvaa miehestä. Niin. Se lähtee asioiden sanottamisesta. Missä mä oon ihan silleen... Ihan trash, ihan karsaa. On. Et ole ainoa, bro. Mutta ei se ole pelkästään sanottaminen. Se voi olla vaan se, että sä viet kukat jollekin. Joo. Koska ei me myöskään haluta sanoa, että kaikki on pakko sanottaa. Ei, missään nimessä. Jollekin se voi olla ihan tosi mahdotonta ja pelottavaa. Mä oon ollut yksi niin, että onko ollut se, että niin, asioiden niin, sanottaminen on tosi vaikeaa. Niin. Ja siis mäkin oon. Niin, ja rohkaa, mutta rohkaisee. Ne, jotka silleen, on kykeneväisiä kommunikoimaan, että kyllä se vähän auttaa. Itse on se auttanut, joten... Kommunikoi, se on käsky. Niin, siis kaikilta on vaan kommunikointi. Ja niinku, siis se on ollut, ja just tää tuotantokausi on just semmonen, missä mä oon oppinut tosi paljon asioiden sanottamisesta, kun on ollut erilaisia vieraita. Niin! Ja huomannut myös, että kuin erilaiset tavat ja niinku, ei vaan tavat, koska mä en halua sanoa, miten ihmiset puhuu, vaan myös silleen kehon kieli, miten ihmiset kommunikoi. Et se on tosi jotenkin opettavasti itselleen. Kuka sulla jäi päällimmäisen mieleen? Kaikki. Joo. Kaikki mä opin niin paljon, mut mulle ei okei, Ohe oli mulle tosi tärkeä jakso. Se oli tosi upea jakso. Se oli tosi tärkeä jakso itselleni, koska mä koen... Että ei ole liikaa myöskään semmosia, ei ole media-alustoja Suomessa tai ohjelmia, missä mustat miehet keskustelee julkisesti. Tai niinku myös, joo, miehet ylipäätänsä. Ja miehet ylipäätänsä, mutta sitten on kaksi mustaa miestä, toi mulle, se on niinku nuorempi. Joo. Niin se oli mulle jotenkin silleen, että se tosi tärkeä asia. Ja Dakota oli mulle tosi opettavainen. Ja se on niinku mitä mä rakastan oppia, mä uutelen, mä opin ihmisiä, niin mä opin parhaiten dialogissa. Mä oon silleen oppinut sen itsessäni. Niin Dakota oli ollut tosi opettavainen, että silleen niin laajas vielä enemmän mun ymmärrystä. Se oli upea myös, miten niin kuin avoimesti ja haavoittuvasti se tuli tänne. Ja silleen, ja arvostan sitä tosi paljon, ei ole helppo. Tai siis niin kuin, todellakaan. Niin, mutta siis iso, se oli tosi avoin ja se loi semmoisen niin kuin itselle turvallisen
olon olla utelias ja kysyä. Mm, just näin. Ei tullut semmoista jotenkin, että jännittää, että voiko mä kysyä, että mogaaks mä käytän jotain väärää termiä, tai et, mut se loi mun sen tilanne, että okei, että hei, että kysy. Että sitten opitaan yhdessä, kun mä tykkään semmoisesta niinku ilmapiiristä, että ei niinku tuomita, vaan ollaan semmoisessa ilmapiirissä, että halutaan kommunikoimalla oppii. Mm. Että ei täällä ole heti sellään, sanoit väärin, se on cancer. Et se on mulle ollut tosi, että mä myös huomaan sen takia, mä oon vähän arka myös tietyissä asioissa, koska mä vähän pelkään, että käytäks mä oikeat sanasta tai oikeat termejä. Mutta mä haluan vaan niinku oppia. Mm. Day. Tilaa. Inklusiivinen. Ja Dakota oli mun mielestä tosi hyvä siinä, että se osasi myöskin sillä tavalla, että se ei saanut meidän olo, meitä tuntee itsemme tyhmäksi. Joo, millään tavalla. Tai sellaista, että et olisi tullut semmoinen fiilis, että on tyhmä kysyä tai kyseenalaistaa tai muuta. Että se tosi hyvin niin kuin avasi niitä asioita silleen arkikielellä, toivottavasti myös jengille. Mutta niin, kaikki oli upea, niin sano vaan. Mulla tuli tästä ehkä niinku näistä käsitteistä, koska nämä käsitteethän on tosi uusia. Ja niinku, niitä on tullut viimeisen niinku muutaman vuoden aikana niinku ihan mielettömän paljon se uusia sanoja, mitä niinku on joutunut opettelemaan. Mun mielestä Jani Toivola sanoi hyvin jossain haastattelussa, että et niinku se ei tule kuitenkaan ole ikuista se uusien sanojen opettelu. Mutta niinku totta kai niinku kieli elää ja uusia asioita kun tulee, niin niille pitää löytää sanotuksia. Mutta sitten niinku se alku totta kai on opettelemista, mutta tulevaisuudessa niin sit kun se työ on tehty tavallaan, niin sit ihan sama kuin lapsena, kun mekin opetellaan sanoja silloin, kaikki, niin sit kun se työ on tehty, niin sit tavallaan ne tulee osaksi myös sitä arkea, ja sit ei enää niinku opetella. Ja vaikka ehkä opetellaan myös silloinkin, koska voi olla, että silloin tulee lisää uusia sanoja, mut niinku, et se on ihan normaalia myös, että et niinku ei niinku löydy niitä oikeita sanoja ekalla kertalla, kun rupeaa puhumaan jostain asiasta. Mm. Yeah. Minä teen? Mulla on niinku vieraat. Mä en tajua, miten me saatiin noin hyvät vieraat, silleen just jotenkin sopivat ja upeat tyypit niin eri puolilta. Ja mä dikkasin kaikista, mutta mulla jäi Ima eniten mieleen se keskustelu. Ima oli mulle silleen, mulla jäi siitä paras fiilis sen keskustelun jälkeen ja silleen, se oli mulle tosi tärkeä keskustelu jotenkin. Silloin oli tosi valvoimainen presence. Joo, siis se ihan pelkästään se läsnäolo, miten se oli tässä ja jutti. Totta kai kaikki, ketkä kävi. Mä nyt ala kaikki erikseen silleen kehu, mutta Ima oli mulle, kun mä jälkeenpäin jäin miettimään ja kävin läpi sitä, niin kuin mitä me oltiin puhuttu, niin se oli kyllä semmoinen, että en mä tiedä, se jotenkin sai sille sen olemukselle mulle semmoisen fiiliksen, että okei, mä voin olla vielä enemmän silleen niinku vapaammin ikään kuin. Että se jäi niinku mieleen niistä. Mä en edes muista niitä kaikkia, kun niistä on aikaa, kun me tehtiin. enkä mä oon nähnyt niitä kaikkia myöskään niinku nyt vielä, että ne leikkaillaan ja muut. Varmaan pitäisi olla nähnyt, mutta. Sori Herni, mä vaan huutelen täällä jotain sanoja aina välillä. Gangsta, taiteilija. Se sopii hyvin. Nää vaan tulee. Tässä on ollut sen tasoisia taiteilijoita tässä penkissä tällä kaudella. Halo. Joo, en mä tiedä. Siinä oli mun. Joo. Lyhyesti. Miten asia sun? Mä luulen, että niinku, myös niinku, vaikea niinku valita yhtä, koska kaikki oli niin upeat keskustelua ja musta tuntuu, että niinku jokainen opetti omasta elämästä ja omilla niinku aiheillaan ja sanoillaan tästä niinku lisää tai antoi perspektiiviä ainakin. Mut ehkä niinku Teo Fuego oli kyllä sellainen jakso kans, mikä jäi tosi päällimmäiseksi mieleen. Jotenkin oli upeata kuulla niin nuoren jäbän sanoittavan sellaisia asioita, mitä niinku ei olisi itse ikimaailmassa pystynyt sen ikäisenä. Se oli mun mielestä jotenkin niinku ihan mielettömän niinku upeata. Mut eikö se tarkoita silleen sitä, että tää niinku miesten ns. Hyvinvointi ja kyky puhua asioista on mennyt saakelisti eteenpäin? On varmasti. Kun se on niin nuori tyyppi. Niin, joo, siis ehkä mä luulen, että hän on myös ehkä vähän poikkeustapaus. Mä toivon, että mä oon väärässä. Niin mäkin. Mut mä vähän luulen, että se on kuitenkin vielä niinku pikkasen poikkeustapaus. Että se oli selkeästi niinku
työstänyt itseään tosi paljon jo, okay, ja käyttänyt niinku aikaa niinku siihen itsensä hyväksymiseen. No mut sehän huomasi siitä jaksosta. Sit, niin sen huomasi. Miten Bile sulla? Wow. No jotenkin samaistuin Imaan tosi paljon. Ja Ima sanotti aika helkkaristi samoin fiiliksiä kuin niinku mitä mulki on. Sama niinku Ohe. Mä oon tuntenut Ohen silleen niinku ihan näin pienestä lähtien. Mm. Ja se on ihan, siis ihmiset ette tiedä kuin ihanaa ja ihaltavaa se on katsoa, kun ihmiset niinku kasvaa ihmisinä. Ja sit mä vaan niinku tuolla takana aina naureskeli, kun he heitteli vai omiaan ja kertoi sen kokemuksistaan. Mut se on Ima ja Ohen välillä. Mm. Ja ei se, ei se, mä yritän niinku selventää sen silleen, niinku, että ei, ei se ole sen takia silleen myöskään, että nyt jotenkin samaistuin niihin. Mut itse asiassa se on kaikki jo sen takia, sori. Mut me tullaan niin samasta. Totta niinku, kai, se on ihan tosi ymmärrettävää myös. Me tullaan niin samoista silleen niinku lähtökohdista. Lähtökohdista ja ne on ollut silleen joku Iman perhekin silleen, että silleen niinku sen serkku on ollut niinku mun naapuri. Mm. Ja sitten Ohekaan käyty kouluun. Ja sit kun on ollut silleen, että sit tutustuttu vasta uudestaan joskus silleen muutamia vuosia sitten, niin sitten näkee näitä tyyppejä silleen, wow. Mm. Niin on. Mut ehkä mun on pakko myös sanoa, että et, sori, eikö sulla kesken? Ei missään nimessä, jatka. Toi, että niinku mun mielestä oli kans tosi upea, että saada yksi semmonen niinku, ehkä niinku tähän aiheeseen liittyen semmonen esi, niinku pioneeri tähän istuu meidän kanssa. Jani Tarvola oli, se oli niinku, se oli oikeesti tosi mieletön. Joo, Jani oli silleen, mä opin niin paljon, kun mä oon Janin. Mm. Et huomasin, että mun kesti tosi kauan jotenkin prosessoida se jakso myös sen jälkeen. Mm. Et muutenkin mä oon silleen hidas. Mutta et silloin, et mä silleen, et oikein, et mä opin niin paljon Janin kautta tästä ihmiseltä. Mm. Ja se ei ole vaan mun mielestä, että miten se sanoo tässä, vaan miten se on, kun se oli täällä. Joo, toi oli hyvä huomio. Yeah. Et, se läsnäolo. Et se on, ja myös silleen Andre oli mulle tosi silleen hyvä jakso. Mä tykkäsin siitä. Koska, mäkin tykkäsin muuten siitä. Koska, siitä on niin pitkä aika, kun se surahtuu. Mä jotenkin näin esim. Siinä jaksossa tosi paljon silleen ihmisen kehityksen. Mm. Et, koska pystyi samaistumaan siihen, että on silleen määrätietoinen ihminen ja on silleen, että haluaa saada asioita tehtyä. Mm. Ja se kasvu ja kehitys, mikä silloin on meneillään myös ihmisenä. Mm. Että se tiedostaa, että on, se on, että se kasvaa ihmisenä ja paljon se tekee töitä sen eteen. Mm. Oli mun mielestä tosi magea myös silleen ihanaa, vaikka se ehkä silleen, se tapa kommunikoida myös, ei ole myöskään helpoin tapa. Ehkä että ihmiset ei heti ymmärrä, että oikein mistä puhuu, mutta mä jotenkin, sen energia mun mielestä välittyi mulle tosi paljon, että mihin suuntaan se on menossa ihmisenä. Musta tuntuu, että siinä jaksossa meillä vähän kesti ennen kuin me päästiin sitten niinku pintaa syvemmälle, mutta sitten se kuitenkin päästi meidät vähän sen pintaa syvemmälle, joka oli mun mielestä tosi siisti juttu. Mm. Ja ehkä mua henkilökohtaisesti musta olis tosi kiinnostavaa käydä Andreen kanssa vuoden päästä uusi keskustelu. Joo. Ei silleen niinku tätä setappia, vaan ihan käydä kahville juttelemaan ja kysyä, että mikä meininki. Andre oli mun mielestä hyvä esimerkki siitä someilluusiosta. Mm. Millaisen kuvan sä oot saanut ihmistä, kun se tulee tänne omalla energialla ja on, niin miten silleen huippujäbä, vaikka ei se nyt mikään huono jäbä ole somessa, niin kuin, mutta silleen tosi kaupallinen ja business ja muuta, mutta kun se tulee tänne sen energia, millä se kommunikoi ja miten se on, niin se oli kyllä magia nähdä. Kyllä. Iso energia. Iso energia ja se rohkeus mun mielestä tulla tänne istumeen kanssa ja olla silleen, että hei, totta kai me tuon juttelee. Mm. On musta niin ihatavaa kaikilta meidän vieraita. Ehdottomasti. On ollut super silleen, että ollut jotenkin tosi kiitollinen ollut siitä, että ihmiset on silleen, että hei, mä tuun. Ja se on mun mielestä niinku merkki siitä, että kyllä me ollaan niin kollektiivisesti myös menossa vähän eteenpäin. Niin, ja me ollaan myös kollektiivisesti kyetty luomaan semmoinen ilmapiiri myös,
myös niinku heille niin lyhyessä ajassa, että täällä voidaan keskustella niinku haavoittuvaisesti. Ja kaikki nautti. Ainakin ne valehteli meille sitten päin naamaan, jos lähtee, ei. Mutta eikö siinä ole ihan kiva olla? Niin kuin siis silleen. Ei. Eikö? Mutta shoutoutit niille oikeesti. Et silleen niinku, kun sä sanoit Janista, silleen, mä en tiedä, ehkä tää on niinku väärä tapa kuvailla silleen, että mua niinku pelottaa Jani. Mua pelottaa Jani silleen, että kaiken mitä se on käynyt läpi. Ja silleen, että minkälainen, kuin cool ihminen se on, kuin cool faija se on. Tiedätkö, mikä on mulle silleen tosi lähellä mun sydäntä ja silleen. Kun mä kuuntelin sitä jaksoa, mä kuuntelin sitä jotenkin tälleen, että vitsi, toi oli hyvin sanottu, mutta oh my god, mä en pysty kuunnella. Mä en tiedä, saaks kukaan tästä kiinni. Mikä se pelko oli siinä? Niin. Mä sanoin, ehkä mä kuvailen sen väärin, mut jotenkin ei se mitenkään niinku pelottava ihminen oo. Niin, mä sanoin, että siinä jakson kuuntelun, että sä tiedostat, että sillä on joku pelko, miksi sä ehkä et halunnut en mä tiedä kuunnella. Mitä sä et halunnut kohdata? Ehkä mä, niin. Se voi varmaan johtua siitä, että silleen niinku, että ehkä se sanoi jotain, mitä mäkin käyn läpi tai taistelen, ja se sanoi sen niin iisisti tai silleen. Ja se sanoi se kirjaskin se niin iisisti. Ja se sanoi se somessa niin iisisti. Ja sen niinku kaikki on silleen niinku vaikuttaa silleen, että here. Tässä on minä. Sillä on kyllä tosi upea. Ja sit mua on niinku pelottaa se. Olla yhtä avoin vai? Olla yhtä avoin ja silleen, koska mä haluaisin ottaa mallia, mut se oh my days. Se on prosessi. Se tarvii mun mielestä silleen, me tarvitaan Janin kaltaisia ihmisiä. Ja niitten rohkeutta just. Tää, että silleen puhuu ja olla esimerkki meille. Jos Jani kuuntelee, niin sä saanut kysyä multa, ei miksi sua pelottaa. Sitten voitte mennä kahville keskustella siitä. Hell no! Oot sä hullu, kela kertoo mulle kaikkea, sitten voisit metsä vaan itkeä jossain kahvilla. Musta tuntuu näin, kun mä mietin, miksi mä oon tällainen. Onks jäänyt joku tietty lause? Mielää. Joltain vieraalta. Niin. Ei tarvitsisi vieraan meiltä toisen tämän tuottarin aikana. Mulla jäi itse asiassa se mieleen, minkä sä sanoit. Vitsi, kun mä en muista, missä jaksossa se oli. Mutta se, kun sä puhuit siitä, että sä oot tavallaan lähestynyt. Se taisi olla muuten ohejakso. Kun sä puhuit siitä, että niin kun, kuinka sä oot tavallaan tuntenut aina niin kuin, tai lähestynyt kaikki asiat vihan kautta, tai jotenkin tuntenut vihaa kaikista voimakkaiten, ja sitten jotenkin se on niin kuin muokannut sitä, miten sä oot luullut, että miehen pitäisi olla, tai jotenkin näin. Mä en muista nyt tasan tarkkaan niitä sanoja, mutta se oli jotenkin tosi upea hetki jotenkin. Se oli jotenkin niin semmoinen, että siihen pystyy samaistumaan jollain tavalla itse kanssa, koska itsekin oli pitänyt yllä tai sisällään niin paljon sitä vihaa silloin nuorempana. Ja mun mielestä se oli jotenkin upeasti sanottu. Mä en nyt valitettavasti muista sitä tarkkaan. Joo, en muista, mitä mä oon jauhannut. Mutta se oli ehkä mulle semmoinen niinku hetki. Mulla on teoria silleen. Se on perittyä se viha. Mä tajusin vähän aikaa sitten, mistä mun viha on tullut. Kerro meille. Surusta. Lähetäänkö me siihen? Ei lähetä siihen. Mut siis, joo. Mut mä oivalsin sen vähän aikaa sitten. Että jos niinku surun, me puhuttiin silloin eka tuotteen, että surun alla on aina rakkaus. Niin vihan alla on aina suru. Sen mä niinku oivalsin tämän tuottarin aikana, tämän kolmannen. Näissä keskusteluissa. Ei se ole mikään lause, mutta monen keskustelun kautta mä silleen ohjelmaan, okay, että mistä se mun viha on johtanut. Ja mä olin silleen, että se on suru.
Ja nyt kun mä koen, mä oon päässyt siitä surusta. Et mun kesti niinku hetki oivaltaa, että mä oon ollut vihainen ihminen. Ja nyt kiitos tän. Mä oon tajunnut oikein, että et suru. Itse musta mulla menee kylmiä väreitä, kun mä jotenkin tää, niinku... Sit kun tohon laittaa sen maskuliinisen mallin, missä meitä on opetettu ilon ja aggression kautta niinku kommunikoimaan. Niin sit sä valitset siitä, joko sä yrität vetää se hymyn päälle tai, tai sit se aggressio tulee jotain kautta jossain vaiheessa tai ulos, sen... jos ei sitä pysty käsittelemään. Joo, joo. Tai se niinku ihan perikuva sillä ennäs miehestä vanhan koulun mukaan. Et niinku oma iskä on tullut sille joskus pakolaisena tänne. Ja sit silleen niinku, ei se vihane ollut, mut silleen niinku... Mut mä niinku aistin sen, et ei oo silleen niinku... Et ei oo kaikki hyvin. Mm. Nyt kun sä sanoit ton silleen kyllä... Toi on itse asiassa aika niinku mielenkiintoinen havainto, koska kyllä mä luulen kans, et... Niinku... Tää on niinku mulle yksi asia, se ei silleen, että kaikki vihaa jotenkin surusta. Joo. Mut kyllä mä jotenkin myös voin jotenkin kokea, että moni vihan tunne ehkä johtaa jonkinlaisesta surusta. Ihan varmasti. Ihan varmasti. Mut ei tarkoita, että jonkun pilata sitä vaihtia. Tää on juhlajakso! Siitäkin me ollaan ihan... Puoli tuntia puhuttu jostain surusta ja... No, sä pilasit sen. Mä pilasin. Ei. Toi on juhlajakso. Mut joo, nää asiat, mitä mä sanon, että tai silleen... Keskustelemaan. Erilaisissa dialogissa, erilaisissa kohtaamisissa, erilaisissa hetkissä. Niin se on, että yhden jutun mä myös koen, että missä mä oon kehittynyt, on niinku havainnoimaan asioita vielä paremmin. Se havainnointi. Se on liekeistä näin, vittu. Siinä mä oon myös koen, mä oon kehittynyt tosi paljon. Niin kuin just tässä projektissa. Jos miettii ekas tuottarista. Ei oo, että mä jotenkin havainnoin ja paljon paremmin elämää mun ympärillä. Miksi mä oon täällä? Sun pitää olla siinä. Damn, te sanoitte mulle silleen, joo, otetaan easy, tiedätkö, niin juhlaa, pidetään hyvää silleen energiaa, infaatteko sitten broin, jää. Mut joo, mut silleen niinku, mä tykkään olla tuolla puolella kuunnella ja itkeä tuolla, mut silleen niinku... Jännittääks siinä istua? Ei tässä jännitä istua, mut sit tässä niinku kun rupee kelaa ja sit yhtäkkiä tiedätkö, se olisi niinku kun kelailee näitä asioita, tuntuu siltä, että sä niinku alat pikkuhiljaa riisuutua tässä. Silleen ei niinku tiedätkö niinku mitenkään fyysisesti, mut silleen niinku henkisesti sä rupeat riisuutua tässä, sit alat niinku käymään niitä keloja silleen sun sanojen kautta silleen oh shit, hei, että toi on totta, että oh my god, että miten mua... Tai silleen just täältä musta tuntuu aina kun mä kuuntelen teitä. Ja niitä hyviä vieraita, mitä teillä on ollut. Niin, meillä. Se on tosiaan. mitä meillä on ollut. Ja... Damn. Mun mielestä on hieno... Monta kertaa mä sanon damn. Ootsä kus laskenut? Ainakin 10. Ainakin 10. Mä pyydän anteeksi. Mulla on itse asiassa kaksi asiaa, mitkä haluan nostaa. Eka Mirolle. Joo. Onks tää tuntunut niinku... Me ollaan käsitelty aika paljon semmosia niinku, jälleen kerran vaikeitkin asioita, niin oliks tää jollain tapaa, tai jotkut keskustelut ehkä vaikeampia kuin aikaisemmissa tuotantokausissa? Tällä kaudella? Joo. Joo ja ei. Et aikaisemmin oli silleen enemmän niinku syväluotaavia omaa elämää. Nyt oli silleen eri tavalla vaikeet, et haastavia tai silleen. Mut myöskin niinku, no mun mielestä se on myöskin niinku ollut tarkoituksenmukaista, että niitä on käyty silleen myöskin mun näkökulmasta ja on huomattu, että on niinku etuoikeuksia, joita ei tule mietittyä. Niin sit on ollut hankala istua valkonaamana tässä niinku, saaks noin sanoa? No. Valkoisena suomalaisena. Se on ehkä parempi. Ei mut silleen, että niinku on ollut silleen,
on ollut oikeasti haastavaa kanssa. Joo. Silleen, kun miettii, että on niinku valmistautunut ja tullut ja sitten miettinyt, vaikka niinku kelaillut pään sisällä ja sitten on silleen, että vitsi, voinko mä sanoa noin ja voinko mä sanoa näin. Mutta sitten mä oon ajatellut, että no, mä tuun tähän niin kuin mä oon ja sitten mä opin. Näin. Ja mulla on hyvä tuki tässä näin, niin kuin silleen, että sitten on pystynyt olemaan. Mutta silleen hankalia, on ollut kyllä kans hankalia. Joo. Mut jotenkin niinku musta on ollut hieno huomaa, että niissä hetkissä, kun ne on saattanut ehkä tuntua epämukavilta ne tilanteet, niin mun mielestä se on ollut upeeta nähdä sussa, miten sä oot ottanut niinku vastaan sen epämukavuuden. Ja sit sä oot ollut silleen, että okei, nyt tää ehkä vähän tuntuu epämukavalta, mut mä oon niinku valmis oppimaan. Kyllä. Ja se on näkynyt susta ja se on paistanut niinku tosi upeasti. Se on hyvä liittolaisen merkki. Kiitos broidit, ja mä uskon, että se on myös niinku vaan tehtävä, ei pelkästään mun, vaan silleen kaikkien. Mm. Siis sä oot ollut koko kansa, kuunnelkaa nyt. Tää, se ei ole oikeasti helppoa, mä sanon suoraan. Koska mä koen, ei se mun kommunikointikulttuuri, keskustelukulttuuri on ihan eri kuin mihin sä oot kasvanut. Ja se vaatii paljon, mä tiedän sen. Niin se, että sä pystyt tulla tiloihin, missä on niinku missä ihmiset eri taustoista, eri tapa keskustella, eri keskustelukulttuuri, eri tapa niinku ilmaista itteensä. Ja myös rohkeasti olemaan itteensä. Mm. On mun mielestä niin ihailtavaa. Siis on silleen, jos mä jotain kehun sun kasvua silleen tokautuattaria, mut silleen tää kolmas. Mut siitä kiittäminen myös teille. Silleen, mä oon ylpeä omasta kasvusta, mut ei olisi onnistunut ilman teitä, teidän apua, mitenkään, se perspektiivi. Mutta kyllä mä oon myös silleen lukenut ja perehtynyt ja opiskellut ja ottanut vastuut. Enkä mä aina onnistu siinä. Enkä mä arkielämässä silleen aina onnistu, mä yritän. Mutta siis se syy varmaan on myös se, että miksi mä niinku pystyn jotenkin olemaan, kun mähän sit aina kysyn sulta kanssa, että saaks noin sanoa. Mähän kysyn sulta niinku aina. Mä en tiedä, onko se rasittavaa sulle. Mutta se on mulle hälytön tuki. Mutta en mäkään aina tiedä kaikkia vastauksia, mutta mä yritän olla. Mutta se, että niinku, kun mentiin live-tvc, niin se seisut siinä mun vieressä, niin mä tiedän silleen, että mulla ei ole mitään hätää. Hieno kuulla, että susta tuntui siltä. Mm. Ja siinä on syykin, miksi se istuu siinä vieressä. Jos joku muu meistä. Miten tää tarkoittaa? Ihmiset voi huonosti jättää. Ei kannata olla vihainen mun asioiden takia, että näyttää erilaiselta. Mut onneksi on, Nasim, sinä. Kun oot perehtynyt näihin asioihin ja niinku näihin uusiin termeihin. Ja sä tuot meille joka ikiseen palveriin tiedät, sellaista, että hei, tätä asiaa on hyvä tsekkaa. Että hei, älä sano noin, koska se on abelismia. Tai tiedätkö, koska en mä ois muuten oppinut ikinä. Ja sitten just tää tsekkauskulttuuri. Meidän pitää joku check uusi. Your boys message. Joo, check your boys message. Check yourself and check your boys. Mä yritän sanoa sen hienommin. Kohtaa itsesi ja kohtaa kaveripiirisi. Kohdatkaa toinen toisenne. Hellyydellä, hienovaraisesti. Rakkaudella. Empatialla. Mut myöskin sille aika kovalla kädellä. En fyysisesti tarkoita sitä kovalla kädellä, mutta rehellisesti. Esimerkiksi, koska we are here to mainstream the change, niin kuin te sanoitte Brysselissä. Ja se muutos alkaa ihan ensinnäkin itsestämme. Ja niitä, ketä meidän niin kuin lähipiirissä on. Eiks jä? Ja EU-tasolta. Fiilis kuin Ville Niinistö. Ja hei, hypätään mainoskatkoihin. Maksetaan vähän laskuja. Eli me ollaan saatu tähän jaksoon kumppaniksi kauniisti kotimainen. Kuten me ollaan. Kyllä. Kauniisti sen takia mä näin kaikki kattavaa. Me ollaan kaunista kotimainen. Ja me ollaan saatu tänne studioon kukkia, upeita joulutähtiä, 8 kappaletta. Näytä vielä vähän. Siellä on Sirkkalehti-logo.
siellä paketin kyljessä. Sirkkalehtien logo. Muutama kukka roikkuu täällä. Me halutaan näillä joulualla levittää joulun tunnelmaa ja juhlatunnelmaa. Ja näitä saa siis ihan tota, niin kaikista tavarataloista, marketeista, puutarhoista. Ja ehkä mitä me halutaan oikeasti tehdä on silleen myöskin normalisoida sitä, että me jäbät voidaan antaa kukkia, voidaan antaa kukkia toisillemme, voidaan luoda lämpöä kotiin, mökille, viedä ihan mihin vaan, tädeille, kenelle vaan. Ostakaa itselle ne kukat vaikka. Mm. Se on ihan okei. Okay. Sitä mä en ole itse asiassa vielä ikin tehnyt, mutta sen mä voisin kyllä tehdä. Mä vein isänpäivän kanssa vaarille esimerkiksi. Ja joo. Big dog. Myöskin silleen, että voi viedä jäbäpuolisille friendille. Miksei vois? Yep. Miksei? Niin mekin halutaan kukkia. Kyllä. Yep. Te tiedätte, haluatko syntymäpäivä? Mä? Kukki. Todellakin. Mä en saa niitä ikään. No. Se on vähän harmittaa, mut siis... Voi ei, mies on harmittaa, ei se on kukki. Ei, mut siis joo, mun mielestä on siis ihana, siis miten me edustetaan kaunista kotimaista muutosta, päivitystä. Ja se tapa, miten me lähestytään asioita jotenkin lämmöllä, niin mä haluan myös se, että ihmiset näkee, että nämä kukat edustaa jollain tasolla tätä, mitä me halutaan tää projekti luoda. Kiitos. Lämpöä jäbien välillä, lämpöä ihmisten välillä. Ja aloitetaan kotimaista. Aloitetaan kotimaisesta. Juurikin näin. Juuri. Aloitetaan kotimaista ystävistä. Aloitetaan meistä. Kyllä. Yes, ja ihanaa joulua kaikille. Käykää hakemaan noita kauniisti kotimaisia kukkia. Sirkka-logo löytyy tuolta paketin kyljestä ja mennään takaisin jaksoon. Tjo! Welcome back. Welcome back. Mitä se oli? Oliko se Teo Fuego sanoi silloin, että jotkut lähtee ja jotkut kuolee saman tien, jotkut jutut? Niin, saa nähdä, lähteekö welcome back. Welcome back. Se on varmaan... Nää, bra. Jäbät ja tunteet tyymiin. Get that out of here. Get that out of here. Miten me voidaan odottaa Jäbät ja tunteet podcastilta ensi vuonna? 2022. No se, että ei enää aikaa pelkkä podi. Vasta nyt se on takeover time. Kaikin puolen. Se on niinku mitä... Niin, lomaillaan. Mut kyllä me tullaan backiin. Kyllä, uusien konseptien kanssa. Uusien vieraiden kanssa. Uusien vieraiden kanssa. Uusien ajatusten. Uusien tunteiden. Uusien näkökulmien. Hello! Uusia näkemystä. Sanoinko mä näkemykset jo? Miten räppärit? Kulmien, mutta näkemys on näkemystä, joo. Okay. Mitä se räppärit on? Skirt? Ja ihan uudella energialla ja rakkaudella. Mikä se oli? Skirt. Anteeksi. Hame, ei hame, mutta siellä tiedätkö auto. Jarru. Sano Miro kerran skirt. Skirt. Kyllä muutama tuottari tehdään tossa. Ois kiva tehdä vielä. Kyllä me tehdään. Hei, tää on tullut jäädäkseen. Nimenomaan. Ehdottomasti. Kyllä. Siis tää on tullut jäädäkseen. Ja mä tiedän, missä... Mä... body myöskään pelkästään. Mä halusin viedä jengiä sille tapahtumiin ja... Livestyle. Niin kuin ollaan puhuttu vähän pientä retriittiä ja... Jäbät ja tunteet workshoppeja. Hulluu! Tää paljastaks mä liikaa? Mä en tiedä. Jotain tollasia media. Kaiken näköistä. Kaiken näköistä. Mm. Uudilaisuus. Huudilaisuus on tulossa, uutta. Huudilaisuus, Fine Boy Friday. We fine on Fridays. Fine boy Friday. Ei, siis mä koen, että koko tämä jäbät ja tunteet projekti ja missio on vaan olla yksi iso alusta kaikille, löytää omat tavansa ilmasta, itse ilmasta itteensä, tunnetasolla. Mm. Kyllä sanon teemisiä aina vaan se puhuminen. Siinä me luodaan tarinoiden sisällä ja alustojen sisällä, että miten kaikki löytää, miten me voidaan auttaa kaikki löytää oman väylänsä itse ilmasta, tunteensa. Ja Fun Boy Friday on yksi niistä. Niin paljon hyviä asioita tulossa.
se, mikä mun mielestä tärkeää, että meidän yhteisö kasvaa. Että me tehdään silleen, että me ollaan kutsuvaisia ja vastaanottavia. Inklusiivisia. Ja inklusiivisia, just. Sehän on periaatteessa ne kaksi asiaa meinaa. Just näin. Mä haluan olla kutsuvaisia ja luoda silleen lisää tarina-alustoja. Se on kyllä. Auttaa ja palvella ja luoda tiloja, joissa voidaan olla yhdessä niin kuin näin, niin kuin me ollaan. Se olisi aika. Aika fäijöni. Aika fäijöni. Se on vamos. Mutta mutta sanoi. Mä otan nää. Time for some... Salut, ça va? Ça va bien, mon frère. Et toi? Ça va bien. Nosh. Mulla olisi sulle muutama kysymys, mitä sä oot kuulemma vältellyt jonkin aikaa. Kysellyt kaikilta vierailta, sun ystäviltä. Mutta ei tiedä, ootko kysynyt itse. Itseltäs. Joten, miksi me lähdetään? Yes, sir. Kumpi elämässä? Sä varmaan tiedätkin säännöt, kun sä olet itse keksinyt nää säännöt. Kumpi elämässä? Se, mitä sä tarvit, vai se, mitä sä haluat? Se, mitä mä haluan. Matka vai määränpää? Matka. Aina. Mukava, mutta ei niin fiksu. Vai fiksu, mutta ei niin mukava? Mukava, mutta ei niin fiksu. Kysymys. Tai vastaus. Kysymys. Haluatko tietää tai päättää? Päättää. Ja viimeinen kysymys. Tähän sä saat vastata. Kuten varmaan tiedät. Milloin sä muistat, että sä teit sun elämän ekan ihan oman henkilökohtaisen päätöksen? Kun mä vaihdan joukkueet Sapasta HIK:aan. Mä olin 12 ja 13. Silloin mä päätin, että tästä eteenpäin mä määritän mun matkan. Ja vielä viimeinen kysymys, anteeksi. Mitä herkkyys meinaa sulle? Herkkyys meinaa mulle olla aistien tilassa. Meinaa, että mä koen, tunnen, ymmärrän, aistin, mitä mun ympäristössä tapahtuu ja miten mä reagoin siihen. Herkkyys on mulle maailman suurin voimavara, minkä kautta muodostuu rakkauden eri muodot. Herkkyys on mulle tapa kommunikoida. Herkkyys on mulle se on antautua omille aisteilleen. Sitä herkkyys on mulle. Aamen. Mä lopetan tämän puheen. Tähän on ehkä ihan hyvä lopettaa myös koko kausi. Munkin mielestä. Ei jaksa enää. Mä suuresti haluan kiittää koko työryhmää tästä kaudesta ja varsinkin tästä mun elämää mullistavasta niin kuin vuodesta. Kiitos, että saan olla teidän matkassa ja kiitos siitä, että jaksat olla myöskin mun matkassa. Ootte mulle hyvin rakkaita ja mä uskon teihin ja eiks meidän seuraajatkin on meille tosi rakkaita? On. Kiitos kaikki kuuntelijat, kiitos kaikki katsojat. Tää on ollut aikamoinen kausi taas ja on ollut tosi upeeta ja opettavaista tehdä myös tätä tuotantoa kautta. Hitsi, mikä jakso. Kiitos munkin puolesta. Tää on aina joka kerta, kun tähän tulee. Ainakin joka kerta, kun
kun tää kohtaaminen hetket teidän kanssa, niin tuntuu, että on hyvässä paikassa mennessä eteenpäin elämässä. Ja kaikki meidän seuraajat, katsojat, kuuntelijat, te olette osatta matkaa, osatta prosessia, ja kiitos teille myös. Joo, ei hirveästi lisättävä. Kiitos rakkaat ystävät. Koko meidän tiimi, kuuntelijat, kaikki jotka on messissä. Ei enempää sanoi. Kiitos. Ja hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja hyvää juhla-aikaa kaikille tasapuolisesti. Muistakaa rakastaa, muistakaa olla herkkiä, muistakaa antautua. Sano mies, jolla on kaksi nappia auki. Let's go! Let's go! Kausi loppu! Let's go!